esterata Wipeout myllyttää jälleen suomalaisia. Qualifier ja legendaariset punaiset pallot. Kovakourainen ja viheliäisen vikkelä Double Cross. Sekä läkähdyttävän armoton Spinner ottavat kilpailijoista mittaa ennen kuin vuoron saa vavisuttava finaali. Wipeout Show. Kaikkein urheimmat ja onnekkaimmat kohtaavat vetisessä taistossa, josta vain yksi voi selvitä voittajana. Tämä on Wipeout Suomi. Täällä ollaan taas mukana märkiä kilpailijoita ja fiksuja ja hoikkia kommentaattoreita. No, ainakin ruskettuneita. Mä taidan tietää, mihin se mun alppilamppu on muuten hävinnyt. Ei se ole mihinkään hävinnyt. Se on mulla. No, sitä ei voi olla huomaamatta. Jälleen velloo valtoimenaan ajatustemme tonava seuraavan tunnin ajan. Ja virran vietävänä 4 suomalaista, 4 venäläistä, 4 kasakstanilaista ja 4 ukrainalaista kilpailijaa. Ja 4 haastetta. Vain yksi voittaa tavoitellun tittelin. Minkä tittelin? No, Wipeout-voittajan tittelin tietysti. Mutta eihän Wipeout, eihän se niinku mikä, eikö niinku titteli, mikä titteli? Siis titteli, eikö se ole arvonimi tai ammattinimike? Häh? No, nimenomaan. No, mutta eihän Wipeoutin voitto, eihän sillä ole minkälaista arvoa. Ja se, että sä saisit ammattiin siitä näin, että joku käy tuolla noin vähän kompuroimassa radoilla, niin eihän se mikään ammattia. Tai onko sä kuullut, että joku on käynyt työkkärissä kysymään, että löytyykö Wipeout-hommia? No, jonkun sortin pätkätöihin kuitenkin maailman vaativammalle radalle suuntaa kumista, paperista, perunoista ja muista venyvistä aineista tehty Anni. Anni, sä taivut ihan joka suuntaan. Pysyt sä pystyssä? No, en oikein. No mikä on sun paras puoli tähän Wipeout-radalle? Mä toivon, että tasapainosta hyötyy. Onko sulla mitään, mikä on jäykkää? Ei tuu mieleen. Vaikka pää. Ai, Kuulitteko se ton? Hirmu rusahdus. Jos haastattelussa rutisee niskat jo noin pahasti, niin katsotaan miten Flikalle käy radalla. Vauhtia ja vaarallisia tilanteita riittää nimittäin joka raajalle vuorossa Qualifier-karsintakierros. Portaiden ja ponttoonien jälkeen on tällä kertaa vastassa Smack Wall Sweeper, läimäytysseinäpyyhkäisiä, jonka jälkeen vuoron saa tuttu Sucker Punch, hölmö nyrkinisku. Mutavellista noustaan kohtaamaan Big Red Balls, isot punaiset pallot. Ja viimeinen haaste ennen maalia on Shapeshifter, muodon muuttaja. Nyt tuolla ylhäällä ei ole mikään pökkelö. Anni, oletko valmis? Kyseessä on todellinen antipökkelö. Anni on nimittäin ammatiltaan sirkusakrobaatti. Ja meno onkin lennokasta ja sujuvaa niin kuin nuoralla tanssia. Erittäin lennokkaasti tullaan esteelle, Au, muuhun koski. jossa luukku lennättää esiintyjän estraadilta kuralammikkoon. Ja uudestaan. Tässä sirkuksessa sahanpuro on päässyt pahasti kastumaan. Ja kaikki esiintyjät ovat melko kosteita klouneja. Seuraavaksi sirkuslainen saa osansa kamppailulajeista, kun seinällinen nyrkkeilyhanskoja tarjoaa Sinne meni. kokonaisvaltaisen kurakylvyn. Tossa vellissä notkeen Eitokainen näyttää kyllä melko kankeelta. Ankeat on olosuhteet, ei sirkuksen tuttuja ääniä, valoja, yleisöä. Ainoastaan haju saattaa muistuttaa maneesista. Seuraava haaste onkin sirkusartistille tuttu. No niin, otan teet! Isoilla palloilla on akrobaattimme tasapainoillut varmasti ennenkin. Mutta onko punaisilla? Aivan. Värillä on väliä.
Mutta niin on massallakin. Katsoppas, Annin alla ei pallot paljon notkahtele ja trapetsityttönen suorastaan liitelee pallojen yli. Toisin kuin näillä muilla sirkusnorsuilla. Viimeinen laite tässä Tivolissa on Shapeshifter ja sen kyytiin Anni tähtää liukumäistä vauhtia ottaen. Reikään pitäisi osua, mutta nyt on sirkustytöllä kyllä seinä vastassa. Ei osunut. Tästä ei olisi selvinnyt jonglöörikään. Ei saa henkeä. Akrobaatti Anni tekee erinomaisen ajan, minuutti 41 sekuntia. Siinä on kyllä kova haaste seuraaville. Haas mennä koittaa, ei oo helppoa. En halua. Pelkäät sä mutaa. No nyt pelkään, siitä ei pääse millään eteenpäin. Ei saa henkeä. No mikäs oli hauskinta? No niin se muta. Iloisen akrobaatin naurussa on lievää hermostuneisuutta, kun seuraava otus jo uhkaa jatkopaikkaa. Mistähän friikkisirkuksesta toi on karannut? Onko se edes ihminen? Auttaako alkukantainen voima Wipeout-kisassa? Meillä alkukanta-ihmisillä on kova hinku komauttaa poltseja. Hei, Mörkö vei meidän juontaja. Ehkä luolamies ei halua jäädä geneettiseen umpikujaan ja tarvitsee Annan DNAta. Ja että ruodahan hitta the missing link. Eikö mä tarkoita siis, ehkä se löysi niinku puuttuvan linkin. Luolamies vanheni ihan silmissä. Näitkö sähän? Tukka lähti jo ensimmäisellä askeleella. Suomalaisen kilpailijaryhmän nestori, alkukantainen Harri, haastaa Smackwall Sweeperin, Ammutti! joka Harrin alkeellisissa aivoissa näyttää ilmeisesti mammutilta. Punaiset pyyhkiät muistuttaa kyllä vähän syöksyhampaita. Hyvin vähän. Kamppailu on lyhyt, mutta epätasainen. Luolamies Harri metsästää ja keräilee itseään rappusista ja jorpakosta. Kantaisä nousee merestä ja kehitys jatkuu. Luolamies Harri on astunut evolutiivisessa portaikossa askeleen pasifistisempaan suuntaan ja irrottaa otteensa jo ennen osumaa ja vetäytyy takaisin alkulimaan. Älä luolassa kannattaa käytettiin. Ylipy. Juu, ja muta on nykyihmisellekin kova sana. Mennään kosmetologille, levitetään mutaa naamalle ja maksetaan siitä. Siellä ne on! Boltsit. Luolamies osaa yhden sanan. Boltsit. Ja yhden poltsin yli mennäänkin alkukantaisella raivolla, mutta sitten meno muistuttaakin taas Neandertaalin kehityskaarta. Nyt Harri on todella alkujuurilla, kuin kala vedessä. Aivan. Kelluu kuin tonnikalapurkki. Portaat ylös ja Peppomäkeen! Luolamies Harri onnistuu kapuamaan ravintoketjun huipulle, mutta sitten onkin edessä suuri pettymys.
Pyörä onkin jo keksitty. Liikaa liikkuvia osia luolamiehelle ja Wipeouterdalin ihmisen kehitys tyssää kuin Shapeshifterin reijettömään osaan. Alkukantainen Harri kumauttaa kelloon lukemat 3 minuuttia 8 sekuntia. Oliko tarpeeksi äijäenergiaa? Sähän puhut kuin luolamies. Ja tultu. Suosiko luonnonvalinta Harria vai uhkaavatko uudet lajit elintilaa? Elämänkokemusta on ainakin kiertynyt seuraavalle kilpailijalle. Vuotta nuori Marita on Annan haastattelussa. Marita, sä oot kokeneen kilpailija. Miten uskot tämän kokemuksen auttavan sua täällä radalla? No totta kai aina kokemus on tuo varmuutta ja tässä hän on tullut voittamaan, niin se on niin kuin selvä peli. Hyvä. Oot sä kokenut voittaja? Kyllä, ehdottomasti. Yleensä voitan, jos lähden kisaan. Missään palloihin liittyvissä? Ei. Tää on eka kertaa palloihin, mutta se ei tarkoita sitä, että ole kokemusta kuitenkin. Mikäs tää on tää kaveri? Tää on mun Halinalle. Tää tuo turvaa mulle. Eikö tää ookin ihana? Voiko sitä halia? Totta kai. Noin. Ota suukon sulle näin. Nyt mä vien sitten Suomeen, niin saat samat suukot eteenpäin. Pikkuset varpulit ja pikkuset varmut ja pikkuset. Nyt meitä odottaa ikä ja kokemus. Marita, oletko valmis? Olen! Tämän kilpailun senioritta aloittaa kokemuksen tuomalla varovaisuudella. Pomppivista rappusta ei nähtävästi ole paljon kokemusta eikä tasapainoilusta. Mutta pääasia on, että ollaan maalissa ennen eläkettä. Tarkat ja varmat askeleet. Hiippailusta Maritalla on nähtävästi kokemusta, sillä meno seuraavalle esteelle näyttää juuri siltä. Joo, mäkin hiippailen joskus noin, kun mä tuun myöhään kotiin. Ai, onko Jakke sullakin Smackball Sweeper kotona? No ei just tollasta, mutta melkoinen lämäyttäjä kuitenkin. Hups keikkaa, vanhuksien pitää olla tarkkana portaissa ja lattiakin on melko liukas. Ikä on vaan numeroita. Ai. Nyt saa kyllä kokeneet paikat kyytiä. Pitäisi olla turvaa tuova Halinalle mukana, sillä pelottava vempele ei päästä ikäneitoa kuivumaan. Vai kun täällä on liukas vesi. Tsemppiä. Joo. Tsemppiä. Täällä on helppo huudella, kun täällä on liukasta. Sucker punch. Seuraavana vuorossa oleva nyrkkiseinä ei osoita minkäänlaista kunnioitusta seniorittalle, vaan paiskaa muorin tylysti kuravelliin. Painota nykyajan nyrkkiseinä, ei mitään rotia. Uh-oh. Ootko ennen käynyt mutahoidossa? Joo, mutta en Argentiinassa aikaisemmin. Kaiken kokenut Marita on aiemminkin lillunut liejussa, niin sulavasti soljutaan kohti seuraavaa haastetta, Big Red Balls. Kyllä, ja uskon, että tohon ikään mennessä on aika montaa palloa koettu. Nuoruusmuistot tulvahtaa mieleen ja Marita jää hetkeksi haaveilemaan. Mutta motivaattori sanoi, että elämässä on mentävä eteenpäin, ei pidä takertua menneeseen. Tiedätkö Jakke, sitähän sanotaan, että kun oppii ajamaan polkupyörällä, niin sitä ei unohda koskaan. Juu. Ilmeisesti Liukumäestä ei voi sanoa samaa, koska ainakin Marita on unohtanut kokonaan, miten päin pitäisi kintut laittaa. No onneksi painovoima pitää sentään suunnan selvä. Ja Shapeshifter huolehtii nesteytyksestä. Ikäneito tuulettaa maalissa ja loppuajaksi merkataan 7 minuuttia 5 sekuntia. Oliko lätkäs rata?
Se meni ihan kivasti. Sä pääsit maaliin. Niin pääsin, kiitos joo. Että voitto oli tietenkin tavoite, mutta näin käy joskus. Mikä pelotti eniten? No en mä tiedä, siis ei vesielementtinä, mutta tietenkin riittääkö kuntoja. Kyllä se vaikutti riittävän, kun on vielä hengissä tässä. Näin. Miltä se muta maistui? No en vitti ihan tässä suoraan sanoa, mutta ei hyvälle. Parempaakin olen joskus maistanut. Senioritta Marita ikääntyi radalla melkoisen tovin. Ja sai paljon uusia kokemuksia. Mutta tuleeko niitä lisää? Siitä päättää vaasalainen portsari, joka voi vetäistä jatkoon johtavan oven Maritan nenän edestä kiinni. Anna Isteen otti selvää Sebastianen erityistaidoista. Sus on raakaa voimaa. Onks tää sun mielestä voimalaji? Totta kai se on. Jollakin pitää niistä esteistä päästä kuitenkin yli jollakin tavalla. Onks sulla sit kestävyyttä myös? No ei oikeastaan, mutta mennään sillä raalla voimalla, niin katsotaan mihin se riittää. Osaat sä pompottaa sun tissejä? Mä en tiedä. Ehkä osaan. Vähän heikosti näyttää pomppiva. Mä näin. Mäkin osaan. Näet. Mä näin. Ihan selvästi. Pompotellaan oikein porukalla hetken aikaa ennen kuin päästetään portsari irti. Kato! Liikkuu. No. Wipeout Suomen tarjoaa Hoplop, koko perheen liikuntaseikkailupuisto. Eiköhän oteta iso loikka pienen tauon yli. Are you ready? Tätä on odotettu. I'm going all in on this one. Nyt pistetään kovaa vastaan. This locker's just not good enough to keep getting yupped at. Wait for it. Yeah. Ole valmiina, sillä tällä kaudella lukot räjähtävät. Huutokaupan metsästäjät uusi kausi alkaa keskiviikkona Foxilla. Kysyimme, millaista jogurtin pitäisi olla. Luulen, että kaikki vanhemmat haluaa tarjota lapsilleen mahdollisimman puhdasta ruokaa. Eli luonnon omia raaka-aineita, ilman minkäänlaisia lisä- tai väriaineita. Ja mikäs siinä? Kyllä ne luonnollisen puhtaat maut maistuvat itsellekin. Lisäaineettomat Valio A+-jogurtit maistuvat luonnollisen hyvältä. Maista uusia marjaisia makuja ja löydä suosikkisi. Astioiden maailmassa jotkut kaipaavat kiiltoa ja toiset vaativat puhdistusta. Pestäänkö meidät kaikki yhdessä? Nyt on olemassa Sun All in One. Valkoiset kerrokset sisältävät tehopuhdistajia ja vihreä kerros pisarajälkiä ehkäisevän ainesosan. Voi kyllä! Uusi Sun All in One. Kirkkaan puhtaita astioita ja tahratonta kiiltoa. Jos lihamakaroniilaatikko on hyvä, onko se valmis? Kokkikartanon tuotekehittäjän Matin mielestä ei. Hyvään ei pidä tyytyä. Vielä tarkistetaan sipulin kuulotuksen tuoma makeus, munamaidon koostumus, paistopinnan väri ja uunin oikea lämpö. Voin pitää tulla Valiolta ja lihan Snellmannilta, kun laatikko maistuu niin hyvältä, että sitä kehtaa tarjota kaverilleen. Sen voi viedä kauppoihin. Nyt se päivä on Matin mukaan käsillä. Jos sinulla on ikävä mummia, soita mummille, mummi tulee iloiseksi. Jos mummin numero on hukassa, soita 0100 100. 0100 100, sieltä löytyy kaikki. Boom. Tutustu Turaan mallistoon ja sen uuteen kattavaan Life-varustepakettiin. Volkswagen, das Auto. Hi, I'm Anton. I'm really excited to introduce you to my new steak sauce. Made fresh, loaded with goodies. A touch of brandy.
A rich beef stock, thyme and pepper. It's perfect with a great steak. You can make your own, or you can try mine. You will find it in the cooler. Suomi-pojat ja tytöt, oletteko valmiina Wipeout-radalle? Etsimme talentteja menestymään. Wipeout Suomen tarjoaa Adecco Talent Agency. Tervetuloa takaisin Wipeout Suomen pariin. Mukana märkiä ihmisiä, kummallisia laitteita ja outoja juttuja. Kilpailussa taistellaan parhaillaan jatkoon pääsystä Qualifier-radalla. Paikkansa seuraavaan vaiheeseen ovat varmistaneet luolamies Harri ja akrobaatti Anni. Senioriita Maritan matka on katkolla, mikäli vaasalainen portsari Sebastian alittaa hänen aikansa. Tämä on Wipeout ja tuolla on Sebastian. Vaasa kiittää, Vaasa takkar! Vaasan veri ei vapise. Vai mitenkäs se ruotsiksi menee, Jakke? Jag vet inte. Jag är från Jeppis. Jaha. No, raaka voima raivaa tiensä ensimmäiselle esteelle. Sebastian on kyllä nopea, mutta niin on seinäkin. Kyllä. Aika häijyn näköisesti vääntyy miehen koipi tuossa portaikossa. Ei näytä tuntuvan missään, meno vaan kiihtyy. Vikkelä on kaveri. Seuraavaksi Sucker Punch. Ja tällainen touhu on ilmeisen tuttua portsarille. Mutta. Ja kohti uusia pettymyksiä. Portsaristahan paljastuukin rauhaa rakastava hippi, joka nostaa kädet pystyyn jo ennen kuin nyrkki edes osuu. 10 senttiä ainakin naamasta irti. Ihan Woodstockin tunnelmat. No niin, boltsi! Heitä mä oltiin odottanut. Sebastian pääsee tissien lisäksi pompottamaan itseään punaisille palloille. Hyvin pomppii, oikein hyvin, mutta viimeinen pallo heittää portsarin kierteellä kosteikkoon. Pallot kiittää, bollana takka. Pyllyllä saa laskea kaikki. Sebastian liukumäessä, nopea vauhti ja osuma! Vautsi! Tässä oiva esimerkki yhteistyöstä. Liukumäki toimii sisäänheittäjänä shapeshifteriin ja portsari heittää itsensä ulos ilman porttikieltoa toistaiseksi. Varmasti Vaasan Tropiclandiassa treenannut salaa. Mahtava aika tulee, minuutti 55 sekuntia. Pompota vielä vähän niitä tissejä. No, katsotaan, ei ne oikein täältä lähde. Sunomat pomppi muutenkin paljon paremmin. Annalla on varmaan joku fiksaatio. Todennäköisesti. Mutta Sebastianin onnistui pompotella itsensä radan läpi huippuaikaan. Ja se tarkoittaa sitä, että Marita jää halailemaan nalleaan, kun vuoron saa double cross. Kilpailijoiden on ensin pyrittävä laitteen keskelle käyttäen vihreillä nuolilla merkittyjä palkkeja. Maaliin, altaan toiselle puolelle, saa siirtyä vain punaisilla nuolilla merkittyä siltaa pitkin. Menoa hankaloittaa pyörivät punaiset puomit ja vesisuihku. Tuonkin olisi voinut sanoa yksinkertaisemmin, hei. Jengi juoksee ja tippuu veteen. No, mutta pitäähän säännöt olla selvillä, että kotona osataan jännittää, kuka Jännittää. Jännä on se, että miten ne tippuu sinne naamalleen vai korvalleen sinne veteen. Suomalaisista mukana ovat akrobaatti Anni, luolamies Harri Hetero hyökkää! ja portsari Sebastian. Vaasalaiset on homeperseitä! Lauteille on kiivennyt karsintakierroksen 3 parasta kilpailijaa 4 maasta. Ja tästä osiosta 2 menee maakohtaisesti jatkoon. Anna! Ollaanko valmiita siellä? Argentiina on tuolla. Juu, Jakke. Double cross valmiina kurmoottamaan kilpailijoita. Hedet! Jälleen pyörähtää keskiaikaista kidutusvälinettä muistuttava häkkyrä käyntiin ja puomit pelottavat ensimmäiset uhrit altaaseen. Jakke, mikä näissä pehmustetuissa pötköissä saa ihmiset kauhun valtaan? Se on varmaan toi punainen väri, koska se muistuttaa espanjalaisesta inkvisitiosta. Ja niiden laitteeseen ei kyllä menty vapaaehtoisesti.
Mutta onneksi nämä laitteet on kevyt versioita niistä, mitä käytettiin keskiajalla. Portsari Sebastian ei jää selvittelemään vanhoja syntejään suuren inkvisiittorin kanssa, vaan pakenee paikalta. Läheltä piti, ettei tullut synnin päästöä. Venäläisvaari pinkoo nuoruuden innolla keskelle ja tähtää punaisilla nuolilla merkitylle palkille, jota pitkin pääsee maaliin. No niin, pappa, hyppää! Oi, hieno loikka ja tiukka ote. Suuri inkvisiittori yrittää ravistella tunnustuksen, mutta pappa pysyy sitkeästi uskossaan ja pääsee perille. Tuplaristin ylitys voi olla hyvinkin hengellinen kokemus. Portsari Sebastian painii puomin kanssa, mutta tällä kertaa puomi onkin ulosheittäjä. Ja taitaa olla muutenkin aika täyttä tuossa keskustan kuppilassa. Uusi yritys Sebastianilta. Ja nyt lähtee Suomen taatto, mutta matka päättyy altaaseen. Luolamies Harri törmää jälleen geneettiseen umpikujaan. Tunnelma tiivistyy ja venäläinen tarraa kiinni puomista. Puomissa kiikkuminen on kuitenkin säännöissä kielletty, joten on palattava alkuun. Sebastian näkee tilaisuuden syöksemällä maaliin! Ja loppuun vielä mauttomat tuuletukset, mutta homma on paketissa. Tyylikäs syöksy maalitasanteelle ja vaasalainen on askeleen lähempänä Wipeout-voittoa. Akrobaatti yrittää, jäi, harha askel ja tyttö tippuu altaaseen. Saattoi olla kallis horjahdus, sillä Suomelle on jaossa enää yksi jatkopaikka, josta Annin lisäksi taistelee luolamies Harri. Outs! Nyt sai Ukrainan mies maistaa punaista palkkia. Ai. Tuo tuntui. No Suomi ja hyvä Vaasa! Yes! Ja nyt vuorossa Venäjän tyttö saa heti puomista pitkille säärilleen ja päästäkin palikat irtoilee. Onneksi pysyy sentään pöksyt jalassa. Tai se vähän mitä niistä nyt on jäljellä. Taas yrittää Venäjän tyttö. Mutta jälleen vie punainen puomi jalat alta. Nyt muuten venyy ja paukkuu. Ai. Hyvin pysyy pöksyt kuitenkin kasassa, vaikka niissä ole kuin 2 postimerkkiä ja naru. Poste restante, Wipeout rata, double cross, Argentiina. Nyt lähtee Kazastanin heppu ja tekee hienon loikon. Hei, mainio suoritus, kyllä. Tyytyväinen mies tuulettelee ja sytyttelee mielikuvitussikarin. Akrobaatti Anni kipittää keskelle. Tungosta tuntuu olevan, mutta heti löytyy sopiva sauma. Anni hyppää, mut ote lipeää harmillisesti. Ai, märkä tasanne on yllättävän liukas. Jahas, kameramiehet on taas hereillä, kun alkaa uusi uimahousukierros. Venäläistyttöä pöksyyneen viedään tällä kertaa lentopostissa. Ja komea on lentomatka. Nyt aukeaa luolamies Harrille paikka vauhdilla altaaseen. Tuntuu siltä, että kaikilla alkaa pohkeet painaa ja keskittyminen herpantua. Harrikin juoksee selvästi ohi tasanteen. No niin. Just.
Joo. Tällä lailla. Luolamies Harri kiirehtii keskelle vuorostaan ja nyt on molemmat suomalaiset hyvissä asemissa. Kumpi tekee ensimmäisenä ratkaisun? Harri lähtee, mutta tällä kertaa täysin ohi maalista. Ja Anni peesaa ja osuu välitasanteille. Pääseekö maaliin? Kyllä! Kyllä, siellä on. Anni vie viimeisen jatkopaikan ja luolamies Harri joutuu palaamaan kivikaudelle. Siellä ei spinnerit pyöri. Sebastian, tää meni tosi nopeasti läpi. Menikö jo toisella yrittämällä? Taisi mennä 3. mutta tarkoitus oli kyllä päästä kuivana läpi, mutta ei ihan onnistunut. Joku oli laittanut saippua siihen. No hyvä, koska se kuivana olisi ollut ihan tylsää. Niin, no totta, että vähän piti viihdettä ainakin tarjota. Mikä nyt on fiilis? Aivan loistava, oli hienoa tulla ensimmäisenä suomalaisista maalia ja pääsee vielä kokeilemaan ainakin yhtä rataa. Luultavasti 2. Toivottavasti. Ja Anni, meidän ihana ilopilleri. Ja mikä sulla on nyt tunnelmat? Tosi loistava. Ihan älytön. Kiva päästä seuraaville radoille. Seuraaville. Yes, onnittelut teille molemmille. Muistakaa venytellä ja pompotella seuraavan katkon ajan. Nyt ei satu enää. Auta, pitää saa pois. Etsimme talentteja menestymään. Wipeout Suomen tarjoaa Adecco Talent Agency. Eiköhän oteta iso loikka pienen tauon yli. I'm happy to just say Foxzilla. Foxzilla. I'm happy to say Foxzilla. Perijatteri. I'll say Foxzilla. Antaisin Foxzilla. Foxzilla. I'm gonna just keep it at Foxzilla. It is all part of being a Mandela. Tapaa Mandelan periattaret Foxilla. Uusi jakso maanantaina 6. Oltermannia voi käyttää leipään, keittoon, puuroon ja syödä itsekseen. Ja syödä itsekseen. Nyt näette jotain todella huikeeta. Wow! Wow! Mustikka ja jasmiini. Wow! Mansikka ja lilja. Hemmottele aistiasi Comfort Sensations huuhteluaineiden upeilla tuoksuilla. Jos lihamakaronilaatikko on hyvää, onko se valmis? Kokkikartanon tuotekehittäjän Matin mielestä ei. Hyvään ei pidä tyytyä. Vielä tarkistetaan sipulin kuulotuksen tuoma makeus, munamaidon koostumus, paistopinnan väri ja uunin oikea lämpö. Voin pitää tulla Valiolta ja lihan Snellmannilta, kun laatikko maistuu niin hyvältä, että sitä kehtaa tarjota kaverilleen. Sen voi viedä kauppoihin. Nyt se päivä on Matin mukaan käsillä. Täysin uudenlainen ja ilmainen musiikkipalvelu kännyköille ja tableteille. Yli 2 miljoonaa artistia sormiesi ulottuvilla. Lataa Google Playsta hotspot.fm. Musiikkihetkiisi Salud Fingerfoodit pakastealtaasta. Puhdas ja herkkä kuin marenkia punaiset marjat. Uusi Magnum Loving Kiss. Magnum 5 Kisses. Kampaajani tietää kestävän kiilon salaisuuden. Hänen tuotteillaan saan hiuksiini ammattimaista kiiltoa. Science-uutuus. Glossing. Kestävä ammattimainen kiilto. Kampaajien kanssa kehitetty ja testattu. Jopa 10 päivän ammattimainen kiilto. Ja mikä parasta, sitä saat kaupasta läheltä sinua. Uusi Science Glossing. Ammattimaista kiiltoa edullisesti. The Axe Apollo Space Academy. Join now at axapollo.com for your chance to go to space. Tiesitkö, että lapsen luusto uusiutuu 5 kertaa nopeammin kuin aikuisen? Kasvuiässä on tärkeää liikkua, koska perusta lujille luille luodaan jo lapsena. Danoninossa on tuplasti enemmän kalsiumia ja D-vitamiinia, joka auttaa kalsiumia imeytymään. Ja lapsista se on superhyvää. Lujat luut, Danonino, joka päivä. Kasvata oma kasvimaasi ja katso kuinka kasvit kukoistavat. Nyt jokaisen Danonino-rahkan mukana 1 kasvin siemenet.
Kovan kysynnän vuoksi jatkoimme tarjoustamme. Nyt satoja uusia kehyksiä puoleen hintaan. Ja silmälasien ostajalle aurinkolasit voimakkuuksilla kaupan päälle. Instrumentaarium. Mistä on Top Chefin Tepon vikkelä vappumenu tehty? Nakeista, jotka ovat silmien sijaan lautasella, ranskan perunoista, jotka ovat makunsa kultaa, lihapyöryköistä Kivikylässä pyöritellyistä. Hae kaupasta ohjeet ja ainekset myös Tepon pidempään Top Chef-vappuun. Valintatalo. Kaupunkilainen ruokakauppa. Suomi pojat ja tytöt, oletteko valmiina Wipeout-radalle? Ohjelman tarjoaa Finkino. Hauskinta, mitä perhe voi tehdä yhdessä. Maailman vetisin mittelö Wipeout jatkuu ja seuraavaksi vuorossa semifinaali, jossa selvitellään kumpi suomalaisista, Anni vai Sebastian, pääsee tavoittelemaan voittoa Wipeout Zonella. Ja se selviää pelissä nimeltään Spinner. Pyörivällä tasolla juostaan roikkuvien säkkien välisellä sektorilla ja hypitään yli punaisten puomien. Haastetta lisää kummalliset kokkipojat, jotka toimittavat herkkuja suoraan naamalle. Pisimpään laitteen kyydissä pysynyt kilpailija saa 10 sekunnin bonuksen Wipeout Zonelle. Jatkoon menijät selvitellään 2 erässä. Kummassakin on 2 kilpailijaa 2 maasta. Ensimmäisessä erässä mukana Suomi ja Ukraina. Spencer, what a name. Spinner, what a game. Let's do it. Kilpailu alkaa ja Suomelta mukana kumityttö Anni ja portsari Sebastian. Ukrainalta Dmytro ja Natali sekä Argentiinasta pizzakokki Carlos. Tai mukana siis oli Anni ja Natali, sillä molemmat tytöt tarttuvat kaaluksen taikina ja punainen puomi suorittaa neitokaisella pöytään ohjauksen. Varaus 2 3 metrin syvyydestä. Tästä erästä kaikki tytöt ulkona näyttää tulevan taas miehinen finaali. Jäljellä portsari ja asiakas. Ravintola on vielä hetken auki ja listalla jälkiruoka 10 sekunnin bonus Wipeout Zonelle. Tornissa tarjoillaan Ukrainan gulash ja Dmytro ei voi vastustaa tätä herkkua. Myös ukrainalainen ohjataan pohjalle nautiskelemaan annostaan ja jäljelle jää enää nälkäinen portsari ja pizzakokki Carlos. Toinen heistä jatkaa finaaliin. Tässä nähdään, kun ottaa liikaa soosia, niin jalat menee aina alta. Yes, onneksi olkoon. Hei, sait 10 sekuntia bonusta siitä, kun olit viimeisenä pystyssä ja se käytetään sitten Wipeout Zonelle. Aivan mahtavaa. Yes, aivan loistavaa. Siis tuntuu niin hienolle, kun pääsee sinne 10 sekunnin bonareilla vielä. Et eiköhän me Suomi viedä voittoon tässä kisassa. Tsemppii sinne Wipeout Zonelle nopeutta ja ketteryyttä. Kiitos paljon, sillä mennään. Yes. Toinen erä alkaa. Jännittävässä kamppailussa selviää, ketkä ovat Venäjän ja Kazakstanin edustajat huikeassa finaalissa. Aivan sama, ketä siellä on, kun portsari Sebastian heittänyt kumminkin Wipeout Zonesta pihalle koska vaan. No kyllä tässä on suurta urheilujuhlan tuntua. No, tuntua on just niin kuin Dagen efter. Ravintolan tarjoilusta nauttivat tällä kertaa Kazakstanin Vladimir ja Shashyn sekä Venäjän pappa Boris ja neiti Evgenia pöksyineen. Pöytiin tarjoilu alkaa heti ja pizzat tulevat tuoreena uunista suoraan syliin. Mutta täytteet oli ilmeisesti väärät ja kokki lyödään kumoon. Tästä tulee nähtävästi tiukka kisa. Pöksy Evgenia hihkaisee bliatš, tutun kuulonen sana. Mitähän se tarkoittaa slaavilaisten kielten erikoisasiantuntija, mesenaatti Jakke Björklund? No, se on sellainen sana, että se olisi pitänyt piipata. Ai, ei voi sanoa, että... No ei perheohjelmassa. Kaikkea voi tapahtua suorassa lähetyksessä. Onks tää muka suora? Mihin me sit tarvitaan näitä käsiksi? Taas soosin nauttiminen kostautuu. Kazakstanilaiselta lähtee jalat alta. Oho, kuka tilas Vladimirin ja tuplana? Ilmeisesti venäläiset, vaikka molemmat on ulosheittokunnossa. Ja vaari ensimmäisenä vedessä. 10 sekunnin bonus menee Kazakstanille. Wipeout-voitosta kamppailee 4 tiukkaa taistelijaa.
Suomen edustaja finaalissa on vaasalainen pompottava portsari Sebastian. Kazakstanille kunniaa tavoittelee arojen tuulispää Shassyn, Ukrainasta radalla jättikokoinen Pikachu ja Venäjän valttikortti vesipelissä ovat Evgenian pöksy. Tosin märkäpuvun sisällä tällä kertaa. No, pysyypähän kameramiehetkin salihousuissaan. Mutta nyt vuoroon Wipeout Zone. Tornista syöksytään häiriintyneen kokoisesta vesiliukumäestä kanootilla altaaseen. Ensimmäiseksi on kamppailtava kuohuvaa koskea ja megalomaanista jättiaaltoa vastaan. Sitten vuorossa jääkylmä vesiseinämä, jonka jälkeen on juostava nopeammin kuin hullu pyyhkäisiä. Viimeisen haasteen muodostavat vinhasti pyörivät tasot. Maalitasanteella punainen nappi pysäyttää kellon. Miksi sä möliset nuo sun esittelyt silleen teennäisellä basso-alarekisterillä silleen Wipeout Zone? Se kuulostaa vähän niinku halvalta jenkkiversiolta. No, mutta pitäähän tässä nyt jotain tyyliä olla, ettei koko ajan lätistä tälleen samalla tavalla. Ai, jotain niinku alatyyliä vai? Ensimmäinen yrittäjä Wipeout Zonella on Ukrainan Dmytro, ja tällaisella tyylillä hän seikkaili finaaliin. Ei uskoisi Ukrainan karjun kuvittelevan olevansa Pikachu. Juu, ei vaikuta hiirimäiseltä Pokemonilta. Ennemmin ronskelta karhulta, joka syö kanotteja iltapalaksi. Todellakin. Äijä puskee suurpedon lailla koskeen ja melkein juo koko joen. Vai onko 4000 litraa vettä keuhkoissa sittenkin liikaa? Ei, se on alkusnapsi. Näin varmasti. Karhu könyää voiton nälkäisenä vesiputouseinälle ja ei lähdekään. Nyt kyllä kaveri näyttää enemmän juustoa nakertavalta hiirulaiselta. Taisi mennä Pikachulta sähkövaraukset oikosulkuun. Vesiseinällä meno hyytyy täysin. Liekkö iskeneet hapot vai kylmän kankeus? Nyt hyytyi niin pahasti, että... Ohjelman tarjoaa Finkino. Hauskinta, mitä perhe voi tehdä yhdessä. Eiköhän oteta iso loikka pienen tauon yli. Et näe sitä. Et tunne sitä. Et tiedä tulleesi huijatuksi ennen kuin se on liian myöhäistä. Fox paljastaa, kuinka sinulta varastetaan. Connor Woodman, mies peitetehtävässä, ilmiantaa huijauksen ja jahtaa pahiksia Riosta Roomaan. Hän käy läpi turistin painajaisen, jotta se ei tapahtuisi sinulle. Huijareiden kaupunki, huomenna 8 Foxilla. Moi. Ai. Sulla on tosi kiva kämppä. Kiitos. Oi ei. Mulle tuli just viesti, että mun pitäisi olla pitämässä syysjuhlapuhetta, että mun on pakko lähteä. Tosi kurja juttu. Tai ehkä ne pärjää siellä vielä hetken. Unohda tekosyyt. Laktoositon Valio Eila. Raikas maidon maku ja Suomen suosituin. Millä juokset? Anna jalkojesi päättää. Adidas Chill on erittäin joustava ja kevyt juoksukenkä, jonka rakenne vapauttaa jalkojesi liikkuvuuden. Climacool-teknologian ansiosta niissä on erinomainen 360 asteen hengittävyys. Kaiken hyvän lisäksi saat ne alle 80. Intersportista. Kevätsiivous alkaa sisältä ja päättyy ulos. Talvi on sulanut pois ja kevät tulla hulahtaa.
Raskaat vaatteet veks ja liikkumaan. Kevät tuntuu ihan vatsan pohjalla saakka, joten muistakaa syödä terveellisesti ja nauttia joka päivä Activia. Danone Activia. Kuuntele vatsaasi. Milloin viimeksi olet tarkistuttanut näkösi? Optikon näöntarkastus on nyt Instrussa kaikille ilmainen. Ja meiltä saat aina ajan. Varaa aikasi helposti puhelimitse, myymälässä tai nettisivuillamme. Instrumentaarium. Meidän pitää löytää mestari. Löi Juti. Jätkä auto. Where is the banana hot dog? No problem. Tää on joku Stanley Cup-voittaja. Tikkanen. Opeta meidän grillaamaan! Putosit sit puus. Mitä toi osuu joka oksaan? No hei, mun kenkä jäi kiinni. Onks sulla jotkut tarralle? Hey, this is what I call banana hot dog. Mitäs pojalla? Sen kynsi katkes. Mulla on nilkkatulehdus. Meidän pakko löytää Juti, mut missä me ollaan? Hey guys, check that out. Mä lähden täältä jalateellä. Nyt rillataan Lidlin grillimaisteri herkkuja. Laatua, vain Lillistä. Tutustu ensimmäiseen vartalovoiteeseen, jota voit käyttää suihkussa. Peseydy ensin suihkusaippualla. Levitä sitten Nivea InShower vartalovoidetta kostealle ihollesi. Se toimii kuin hoitoaine. Huuhtele uudelleen ja ihosi tuntuu uskomattoman pehmeältä ja voit pukeutua heti. Uusi Nivea InShower vartalovoide. Löydät sen vartalonhoitohyllystä. Maistatko jo crème brûlén? Suomalainen kermajäätelö sai uudet maut maailmalta. Ingman Creamy. Jäätelöiden kermaa. Jos lihamakaronilaatikko on hyvä, onko se valmis? Kokkikartanon tuotekehittäjän Matin mielestä ei. Hyvään ei pidä tyytyä. Vielä tarkistetaan sipulin kuulotuksen tuoma makeus, munamaidon koostumus, paistopinnan väri ja uunin oikea lämpö. Voin pitää tulla Valiolta ja lihan Snellmannilta. Kun laatikko maistuu niin hyvältä, että sitä kehtaa tarjota kaverilleen, sen voi viedä kauppoihin. Nyt se päivä on Matin mukaan käsillä. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Seiska. Happy birthday to you. Suomi-pojat ja tytöt, oletteko valmiina Wipeout-radalle? Wipeout Suomen tarjoaa Hoplop, koko perheen liikuntaseikkailupuisto. Wipeout-finaali on meneillään ja radalla edelleen ensimmäinen yrittäjä Ukrainan Dmytro. Ei vauhti ainakaan päätä huimaa. Ei ole mennyt Mustanmeren rannalla kostean paikan leiri nyt aivan putkeen. Nyt momentum kohilla, mutta väärä suunta. Uiminen seuraavalle esteelle vie aina runsaasti aikaa ja voimia. Tarvitaan raju loppukirja, jos halutaan taistella voitosta. Verkkaisesti lähdetään ja melko raskaan näköistä on Ukrainan karjun liikehdintä. Eikä tästä nyt paraatimarssia maaliin tullut. No ei todellakaan. Uusi yritys ja nyt ollaan jo puolivälissä, mutta kello käy armotta ja jalat painavat. Nyt näyttää siltä, että peli on pelattu. Ei tästä tule mitään. Kolmas yritys tuo miehen jo kalkkiviivoille. No, ja nyt vihdoin. Uupunut karju maalissa ajalla 7 minuuttia ja 1 sekunti. Ukrainan roteva Dmytro viihtyy nyt radalla liian pitkään ja ei tule kyllä tällä ajalla tavoittelemaan kärkisijoja. No ajattele.
Se ehkä saa pitää sitä muovipystiä kädessä. Varmaan harmittaa. Mainetta ja kunniaa lähtee tavoittelemaan Venäjän viehättävä neito Evgenia. Ja nämä pöksyt on nähty kaikilla esteillä. Tornista tärähtää liikkeelle tyttövoimaa kanootin täydeltä ja kauas lentää Venäjän neito. Vauhti ei hyydy edes kuohuvassa koskessa ja pitkät sääret pitävät tytön pystyssä hyökyaallon kourissakin. Ja märkä puku pitää pöksyt piilossa. Harmi. Ainakin kameramiesten puolesta. Just. Ukrainan Karjulla oli tässä kohtaa jo äitiä ikävä, mutta tämä tyttö ei vähästä säikää. Motoriikka pelaa, pöksyt ei hierrä ja hommassa on voittamisen meininki. Vesiseinä kuitattu ja vuorossa hullu pyyhkäisiä. Nyt iski pieni epävarmuus ja se kostautui heti. Crazy Sweeper paiskaa Venäjän neidon pitkine säärineen altaan pohjalle. Viimeiset esteet, turntables. Ja ai. Säärissä olisi saanut olla vielä muutama sentti lisää. Venytys ei aivan riitä. Toinen yritys ja tällä kertaa neito venyy näyttävää loikkaa. Vielä toinen ja Evgen on maalissa. Summeri soi ja aika pysähtyy. Se oli mallikas suoritus. Uusi johtoaika Venäjän Evgenialle 3 minuuttia 9 sekuntia. Mutta mitä tekee Kazakstanin poika? Pyyhältääkö Zhashyn Wipeout Zonein yli kuin aroilta puhaltava piiskaava tuuli? Arojen kasvatti ratsastaa kanootilla kuin villiorhilla Kazakstanin lakeuksilla. Nyt kyllä koni karkas, mutta poika pärjää ihan hyvin ilman ratsua. Kyllä, tosin aavikolla ei kosket kuohu, mutta Zhashyn kamppailee urheasti uuden tuttavuuden kanssa. Nyt puhaltaa kyllä aroilta myötätuuli. Vauhti on erittäin kova. Ja kiihtyy entisestään. Mongolisoturin lailla mies valloittaa koko Wipeout Zonein tätä menoa ennätysajassa. Olisiko sukua Džingis Khanille? Todennäköisesti painelee ainakin Crazy Sweeperin latuja kuin maanmiehensä Vladimir Smirnov aikanaan. Hiihtäjä-legenda olisi tällä kelillä kyllä käyttänyt liisteriä. Varmasti, sen verran on kosteet kelit. Ai, pitoa olisi tarvinnut myös Zhashyn, sillä tämän jälkeen uuden ennätyksen tekeminen taisi kyllä jäädä haaveeksi. Pientä pettymystä havaittavissa. Nyt ei kannata luovuttaa, vaan painaa täysillä. Nimenomaan. Suomen Makvanin nimissä ollut rataennätys olisi saattanut rikkoutua ilman tuota äskeistä lannistumista. Aina kannattaa yrittää loppuun saakka. Eihän se mitään maksa. Se on juuri näin. Zhashyn maalissa ajalla 1.56 ja spinnerissä saatu bonus huomioiden loppuaika 1.46 ja menee kärkeen. Nyt ihan rinta-alassa pamppailee ja kylmät väreet kulkee selkäpiissä. Vuorossa on vaasalainen portsari, tissien pompottaja, suomalainen Sebastian. Nyt nähdään, tuleeko Suomelle kultajuhlaa vai viedäänkö meitä kuin
pässiä altaassa. Se selviää yhden mainoksen jälkeen. Ja nyt vain yksi mainos. Hei Pallo, miten menee? Mun elämä on välillä liian töyssystä. Katos, kun elämä Wipeout-pallona, se on tosi siistiä, mut ei oo kyllä aina ihan niin easy. No, miksi et tekisi jotain hauskaa? Ai niin kuin mennä leffaan vai? No, se kuulostas hyvältä. Mä oon kyllä aina tykännyt leffoista. Mun unelma olisi olla joskus mukana jossain toimintaleffassa. Miksei? Sä oletkin jo tavannut näköjään kaverisi. Mitäs leffaa te menette katsomaan tällä kertaa? Niin, no ei sillä on väliä. Kuhan vaan mukava penkki, sikana popcornia ja räiskyvää toimintaa. Aivan. Näillä me mennään. Eli ei kun let's go! Okei, pitäkää hauskaa. Ei, kattokaa, se on Wipeout-pallo. Hei kaveri, miten menee? Kuten luvattu, se oli siinä. Nyt jatkuu. Wipeout-finaali on ratkeamassa. Viimeinen kilpailija, vaasalainen portsari, Tissi Sebastian, on ryntäämässä radalle. Ja tässä parhaat pompotukset. Vaasa kiittää, Vaasa takkar! Jatkuuko Sebastianin hallinta? Wipeout Zone ei anna virheille varaa. Sebastian, ready to fight. Torvi törähti ja kanootti tärähti liikkeelle. Suomen urho, portsari Sebastian, aloittaa urakkansa Wipeout Zonella. Rannikon poika ui vaikka ankkurit jaloissa, meno näyttää hyvältä. Kyllä. Niin näyttää. Vakaata menoa. Kosken kuohut hieman hidastavat, mutta ei ne pysäytä raakaa voimaa. Hyökyalussa pientä hakemista. Nyt ei kannata katsoa taaksepäin, mikäli haluaa voittaa. Se on juuri näin. Eteenpäin. Vesi seinällä varovainen alku. Kazakstanilainen oli tässä kohtaa hieman nopeampi. Loppumatka pitäisi mennä nyt täysin virheettä. Crazy Sweeper vuorossa ja Sebastian syöksyy hirmuu vauhti kohti viimeistä estettä. Meno on vakuuttavaa. Turntables ja nyt lähtee Vaasan voima liikkeelle. Mitä tapahtuu? Aivan uskomatonta! Wow, mikä suoritus! Wow! Käsittämätön aika! 1.08! Ja siitä kun otetaan pois aiemmin hommattu 10 sekunnin bonus, loppuaika on 58 sekuntia! Ja taas Suomi on ottanut uusi maailman ennätys Wipeout Zonella! Aiempi Suomen Makvanen ennätys lyötiin yli 20 sekunnilla. Halleluja! Halleluja! Sebastian, se oli raju retki. Oli tosi raju. En tiedä mitä tapahtui. Mentiin niin kovaa vaan kun pystyttiin. Onko se perusurheilija, joka ei oikein osaa miettiä? Joo, tämmönen tyhmänpuoleinen urheilija. Ei nää ajatuslajit mulle sovi kyllä ollenkaan. Mutta aika menestyvä kuitenkin. No näköjään tässä lajissa, mutta kyllä se Wipeout on enemmän vienyt ja mä oon vikis. Suuri urheilujuhla saa sinivalkoisen päätöksen, kun meidän Sebastian, Vaasan voima, jyllää ja jyrää muut alleen mennen tullen. Finlandssvenskarna vann! Vivan! Siis suomenruotsalainen voitti, siis niinku Vaasa takkaa. Vaasa kiittää, Suomi kiittää, me kiitämme. Pysykää mukana.